Seuraavaksi kiireinen, mutta rauhallinen valomies Virtanen, eli Valo, joka on loihtunut tämän kaiken valoshow, mikä tässä tulee pyörimään. Mä yritin väistää muuta kameraa äsken. Mitkä fiilikset? Ensimmäisen veto on muutama tunti. Rauhallisesti kyllä. Välillä oli pikkasen hysteeristä sen suhteen, että onnistuuko kaikki, mutta kaikki on saatu kasaan ja yhtyeiden edustajat on hyvin rauhallisella mielin käynyt täällä. Ja sama koskee kaikkia muita lavoja. Joo. Ja vähän väsyttää, mutta se ei ole uutta tällä. Eli ei unta paljon saa tässä ennen näitä. Kuinka paljon olet nukkunut viimeisen viikon aikana? Tämä on ollut hyvä vuosi. Tänä yönä täällä on päässyt nukkumaan joka yö muutaman tunnin. Viime vuosi 2002 oli vähän tiukempi, koska täällä oli Rammstein muun muassa sotki aika paljon asioita ja oli bändejä, joiden takia jouduttiin muuttamaan yhdessä yössä kaikki toiseksi ja sen jälkeen taas takaisin, mutta nyt meillä on paljon joustavampia bändejä, jotka on tottunut siihen, että festivaali on festivaali, eikä sitä, että tämä on heidän oma konserttinsa ja siinä ohessa täällä käy muitakin bändejä. Ja sama koskee äänentoistopuolta, mutta siis valopuolella me päästään vaihdoissa hyvin helpolla verrattuna esimerkiksi viime vuoteen. Kuinka kauan tuon kaiken asettaminen tuonne kestää? Koska tämä koko ruljanssi alkaa? Me aloitettiin viikonpäivinä sunnuntaina pakkaamaan. Sunnuntai ja maanantai oli pakkauspäiviä Helsingissä. Ja tiistai-aamuna lähdettiin aikaiseen tänne liikkeelle ja tehtiin kaikki ripustukset. Meillä oli rekallinen tavaraa, eli me saatiin. Tuolla on 40 moottoria meillä katossa, millä kaikki laitteet leijuu ilmassa. Keskiviikkona me saatiin tänne lampuja, että keskiviikkona ja torstaina me saatiin kaikki loppulaitteet paikoilleen kytkettyä. Ja torstai-perjantain välinen yö suunnattiin. Tuolla on noin 400 valoheitintä meillä katossa, vähän reilu. Ja ne suunnattiin viime yönä ja liikkuville valoille tehtiin ohjelmia, koska liikkuvien valojen kanssa on hieman hankala improvisoida. Tavallisilla lampuilla on helppoa, mutta et kaikkia peruspaikkoja ja muuta ohjelmoitiin ja lähdettiin aamulla tuossa vähän viiden jälkeen pois ja tultiin tänne sitten vähän ennen puolta päivää. Ja nyt on lähinnä ollut siistimistä ja pikku yksityiskohtien hiomista. Odotellaan bändien edustajia paikalle. Mutta käytännössä lähti sunnuntaista ja tänne tultiin tiistaina. Okei, kuinka paljon sanoit, noin 400 lamppua olisi siellä, eli kuinka paljon sitten bändeillä on vielä lisäksi omia valoja, heittääkö se tuonne omaa tavaraa mukaan? Tänä vuonna ainoastaan Massive Attack tuo omaa kalustoa mukana. Niillä on vajaa rekallinen erilaisia lampuja, joita ripustetaan, joita varten me ollaan tehty valmiita ripustuspaikkoja kattoon, ja sitten on hyvin paljon lattialla ja niillä on varattu sähköä. Kaapelineen ovat itse omavaraisia muuten. Muuten meillä on täällä lisäkalustoa aina, joka laitetaan aina joka bändin tarpeiden mukaan paikoillensa. Lähinnä lattiakalustoa, että nämä meidän kaikki tiedot on ollut netistä saatavilla omalla teknisellä sivulla jo maaliskuusta lähtien, jolloin bändit on voinut katsoa sieltä ja esittää kommentteja. Se, että tähän asti kaikki bändit on ollut tyytyväisiä tähän, mitä täällä on ollut. Joo. Mikä sitten, jos niin kun nyt alkaisi kaikki olemaan valmista, mikä on pahin asia, mitä Valolle voi sitten tapahtua tänä iltana? Kaikista pahinta. Joku katkaisee ohjausjohdot täältä tuonne eteenpäin. Sama kuin äänessä, jos joku katkaisee äänikaapelit, jotka tulee lavalta tänne päin, niin signaali ei kulje. Eli meillä ei valot toimi silloin käytännössä. Sähkökatkokaan ei ole niin pahoja, koska se on yleensä sulakkeesta kiinni, mutta jos ohjauskaapelit katkaistaan, niin se on pahinta, mitä meille voi tapahtua. Right. Me toivotaan tietenkin, että kukaan ei ole sitten katkomassa niitä kaapeleita siellä. Ne on aika syvällä maan alla, että siinä saa kyllä olla aika sinnikäs hahmo, joka haluaa niitä katkoa ihan fiilispohjalta. Kuulin vaan juttuna sen, että Taulangolla 80-luvun alussa oli tämmöinen, missä oli puskutraktorilla nostettu ja siellä oli jo niin kuin piuhat noussut ylös, että en tiedä, oletko kuullut tapahtuneesta. En ole kuullut, mutta täällä myös toisaalta on onneksi niin paljon ihmisiä paikalla, että jos joku yhtäkkiä tulee huomaamatta puskutraktorin kanssa tänne ja alkaa nostaa kaapelita ylös, niin se luultavasti ehditään havaita ennen kuin tämä tapahtuu. Kiitos, Valo. Kiitoksia. Kiitos ja tsemppiä. Kiitos myös teille. Kiitos. Eli itse asiassa saatiinkin nyt Matthew
Juzbek. Audioslavein valosuunnittelija ja sitten hänen ohjelmoijansa Miika. Ihan perussuomalainen Miika, mutta Mattin kanssa hoidetaan tämä englanniksi. Matt, comparing to stadiums or all over the place in the world, how would you describe the location and all the stuff what they got here? Well, first of all, I love this setup. This is an amazing, so thanks to these two guys here. It's a great setup. We just got here. I'm not sure as far as the stage goes. They're all very similar, basically to some very similar. But some are a lot bigger. I mean, we played the Rock'em Ring and Rock'em Park in Germany. Massive, just huge, you know. I don't know how many people are expected here for this. Like 20,000. 20,000. Not here, but the whole festival, a lot of, daily. Most of the festival has been like around 80 to 100,000 people. Right. Donington in England, you know. But basically the setup is the same. Basically, so that type of stage. We got great lights here as far as, I'm lighting, so the lighting here looks wonderful. And it sounds good, the audio sounds good. So I think it's going to be a great show. So it doesn't really matter, comparing the size of the rink or whatever, how you set up the lights and stuff? Well, it just depends on the equipment you have, you know? If you have good equipment, it's a pleasant day for everybody, you know? If you have 20,000 people, if you have 100,000 people, if you have 5 people, if the equipment is good, everybody feels good about the show, so. So you guys been really busy lately with Audioslave. So, Matt, ottaa siinä aikalisen. Excuse my production manager, Jan. Alright, yeah. Eli jatketaan Miikan kanssa. Mites sä oot programmeri? Ohjelmoija. Ohjelmoija, 3D-mallintaja ja liikkuvien valojen operaattori. Ja mites tämmönen yhteistyö? Ootteko te ihan uusi tuttavuus? Me ollaan aivan uusia tuttavia tässä ja tuon valon kanssa ollaan enemmänkin näitä festivaaleja tehty useina vuosina. Joo. Mutta hän voi tulla suoraan niin kuin jostain päin maailmaa ja homma toimii. Kyllä, siihen me pyritään ja siihen me ollaan näillä joka vuosi yritetty vaan paremmin aina tehdä, että meillä on nytkin uusia laitteita, mitä ollaan viime vuodesta opittu, että ihmiset tulee paremmin toimeen täällä, jos niillä on sitä ja tätä, niin me ollaan tuotu sitä ja tätä. Että niin kuin kaikkea on, pyritään aina siihen, että kun ihminen tulee tänne sisälle, niin se sanoo, että moi, mä oon se ja se siitä ja siitä, mitäs teillä on. Ja me ollaan sellainen tälläin. Tämmöstä meillä on, ja sitten ne on sillä wow, mahtavaa, tää on just se, mitä me haluttiin, että tästä jää, nyt tulee hyvä show. Siihen pyritään aina. Alright, se kuulostaa hyvältä. So now we're gonna go back to the Audioslave thing. So you guys been obviously real busy for the whole summer. How does it look towards the fall? Guys, how many gigs per week? Well, we've got a big tour this summer. After we have another week in Europe. And then we go to America and we'll do up till the end of August in America. It's called a Lollapalooza Festival. We'll be there with Jane's Addiction and Incubus, and there's a bunch of bands. So that'll take up through the end of the summer. And then, I don't know if South America might be in the future, I'm not sure. So it's busy, the band's busy, you know, and I'm sure that they're gonna want to start writing again for a new album soon, so. One last question. How many people are all together as a group for Audioslave? When you tour, how many persons? There are 9 of us all together that are traveling as crew. Of course, you set up everything, the lights, sound. Well, we do all these festivals, it's already set up. Everything's already for us. So we just come in. We have our backline guys that bring the instruments, of course, the amplifiers and the speakers and the guitars and everything, the drums. But there's only 9 of us really to travel. All right. So in the States might be a few more, you know, but right now all the festivals are all facilitated. Everything is already there, so. So don't need that many. Nah, so it's just a few specialists to do a few things and that's it. Thanks a lot, man. All right. Good luck tonight. Thanks. Kiitos, Miika. Ja nähdään taas. Thank you.